Moikka! Tällä videolla näytän, kuinka saat tehtyä 10 erilaista helppoa lettiä. Tällä videolla keskitytään myös tarkemmin, miten hiusosioita kannattaa pidellä, jotta letistä saa tehtyä mahdollisimman siistin. Ensimmäinen leteistä on kolmiosainen letti. Ota aluksi haluamasi kokoinen hiusosio ja jaa se sitten kolmeen yhtä suureen osaan. Tämän jälkeen ala siirtelemään osioita sivulta keskelle, eli vasen osio keskelle, sen jälkeen oikea osio keskelle. Huomaa, kuinka pitelen hiusosioita. Yhdessä kädessä on yksi osio ja toisessa kaksi tällä tavalla jaoteltuna. Näin osiot pysyvät koko ajan erillään toisistaan. Siirrä vasen osio keskelle. Nyt puolestaan yksi osio on vasemmassa kädessä ja kaksi osiota oikeassa. Siirrä oikea keskelle. Ja ote vaihtaa taas puolta. Vasen osio keskelle. Ja oikea osio keskelle. Sitten vasen osio keskelle. Ja oikea osio keskelle. Halutessasi voit levittää lettiä. Ota tällöin osion ulkoreunasta kiinni ja vedä sitä varovaisesti ulospäin. Älä vedä sisäreunaa ulospäin, koska tämä löysyttää lettiä ja se purkaantuu silloin helpommin. Jatka sitten letittämistä näin, kunnes letti on haluamasi mittainen. Ja täältä valmis kolmiosainen letti näyttää. Seuraavaksi näytän, kuinka onnistut köysiletin teossa. Ota taas osio hiuksia. Tällä kertaa jaa hiusosio kahtia. Aloita letittämään pyörittämällä oikeanpuoleista osiota sisäänpäin. Tämän jälkeen vie osiot ristiin. Pyöritä taas oikeanpuoleista osiota sisäänpäin ja vie osiot ristiin. Pyöritä taas oikeanpuoleista osiota sisäänpäin ja vie osiot ristiin. Tämän letin kohdalla on tärkeää, että pyörität hiusosiota eri suuntaan kuin mihin suuntaan kierrät osioita toistensa ympäri. Eli tässä kun kierrän oikeanpuoleista osiota sisäänpäin, täytyy tämä osio viedä alakautta vasemmalle. Ja tältä valmis köysiletti näyttää. Kolmas leteistä on kalanruotaletti. Ota jälleen osio hiuksia lettiä varten. Jaa sitten hiusosio kahteen yhtä suureen osaan. Aloita letittäminen ottamalla pieni osio hiuksia vasemmalta puolelta. Sen jälkeen tuo pieni osio vasemman osion yli ja lisää tämä osio oikealle puolelle. Ota sen jälkeen pieni osio oikealta puolelta ja tuo tämä osio yli vasemmalle puolelle. Ota taas pieni osio vasemmalta ja tuo tämä yli oikealle puolelle. Tämän letin saat pysymään kasassa kaikista parhaiten tällaisella peukalo etusormiotteella. Ota sitten taas uusi osio oikealta ja tuo se yli vasemmalle puolelle. Osio vasemmalta yli oikealle. Sitten taas oikealta yli vasemmalle.
ja vasemmalta yli oikealle. Jatka letittämistä näin, kunnes letti on haluamasi mittainen. Jos haluat letistä taas hieman isomman, voit lettiä levittämällä saada siihen lisää näyttävyyttä. Ota taas osion ulkoreunasta kiinni ja vedä se ulos letistä. Ja tältä valmis kalanruotoletti näyttää. Seuraavaksi teen infinitiletin eli kahdeksikkoletin. Ota taas kaksi osiota hiuksia ja aloita erottamalla toisesta osiosta pieni osio, jota käytät letin tekemiseen. Tuo pieni osio oikeanpuoleisen osion ali ja sen jälkeen vasemmanpuoleisen yli. Sen jälkeen käännä pieni osio takaisin alle ja tuo se sen jälkeen vielä yli oikeanpuoleista osiosta. Käännä taas, vie pieni osio ali ja yli. Tältä otteen pitäisi näyttää. Työntämällä etusormesi ison ja pienen osion välistä saat helposti käännettyä letin näin. Sitten vain nostat pienen osion yli, taas työnnät etusormen väliin ja kierrät. Jälleen etusormi väliin ja kierrä. Nosta yli, etusormi väliin, purista ja kierrä. Tässä letissä pienin osio kuluu hyvin nopeasti loppuun, jolloin sinun täytyy lisätä hiuksia tähän osioon, jotta saat letistä tarpeeksi pitkän. Voit lisätä osion hiuksia kummalta puolelta tahansa, mutta pidä mielessä, että isommat osiot tulee pysyä samankokoisina, eli lisää hiuksia vuorotellen molemmilta puolilta. Jatka sitten lettiä näin, kunnes se on haluamasi mittainen. Thank you.
Ja tältä näyttää valmis kahdeksikkoletti. Seuraavaksi näytän, kuinka saat tehtyä puoli ranskalaisen letin. Tähän lettiin lisään hiuksia toiselta puolelta. Tästä tulee nimitys puoli. Ota kolme osiota, hiuksia, näin. Ala sitten tuomaan osioita yli, keskelle, kuten tehtiin myös kolmiosaisessa letissä. Vasen yli. Lisää tämän jälkeen pieni osio hiuksia tähän osioon, jonka juuri siirsit keskelle. Tuo sitten oikea osio yli ja vasen osio yli. Lisää taas hiuksia. Tuo oikea osio yli. Sen jälkeen vasen osio yli. Ja lisää hiuksia vasemman osion, jonka juuri siirsit keskelle. Moni aloitteleva letittäjä kokee hiusten lisäämisen lettiin hankalaksi. Tämä johtuu hyvin usein siitä mielikuvasta, että kaikkia letin osioita pitäisi pystyä pitämään kiinni samaan aikaan. Todellisuudessa näin ei kuitenkaan ole, vaan riittää, että pystyt pitämään siitä osiosta kiinni, jota viimeisenä siirsit, eli tässä tapauksessa se on osioista keskimmäinen. Eli voit pudottaa muut osiot pois kädessä siksi aikaa, kun lisäät hiuksia. Tällöin tekeminen helpottuu ja hiusten lisääminen ei tunnukaan enää niin vaikealta. Myös tätä lettiä voi halutessaan levittää saadakseen letille hieman lisää kokoa. Tämä ei kuitenkaan ole välttämätöntä. Kun letti on haluamassasi mitassa, sido se kiinni kumilenksulla. Ja tältä valmis puoliranskalainen letti näyttää. Seuraavaksi näytän, kuinka saat tehtyä ranskalaisen letin. Tätä varten tarvitset kolme pientä osiota. Ala tuomaan osioita sivulta keskelle. Lisää hiuksia vasemmalta puolelta ja tuo vasen osio yli. Lisää sitten hiuksia oikealta puolelta ja tuo oikea osio yli. Lisää hiuksia vasemmalta puolelta ja tuo vasen osio keskimmäisen osion yli. Lisää hiuksia oikealta puolelta. Ja tuo tämä osio yli keskelle. Lisää hiuksia vasemmalta. Ja tuo osio yli keskelle. Kuten edellisessäkin letissä, tässä otteen merkitys lisääntyy, koska sinun täytyy lisätäksesi hiuksia pystyä pitämään lettiä kiinni yhdellä kädellä. Tässä kohtaa on hyvä muistaa, että kunhan vain pidät keskimmäisestä osiosta kiinni, letti ei voi purkaantua, koska tämä on viimeisin osio, jota olet liikuttanut. Ja tällöin myöskään viimeistä edelliset siirrot eivät pääse mitenkään purkaantumaan välistä.
Tältä näyttää valmis ranskalainen letti. Seuraavaksi näytän, kuinka saat tehtyä hollantilaisen letin. Ota jälleen pieni osio hiuksia ja jaa se kolmeen yhtä suuren osaan. Aloita letittäminen tuomalla vasen osio alakautta keskelle. Sitten oikea osio alakautta keskelle. Tuo vasen osio jälleen keskelle ja lisää tähän osioon hiuksia vasemmalta puolelta. Tuo sitten oikea osio alakautta keskelle ja lisää hiuksia oikealta puolelta. Tuo vasen osio keskelle ja lisää hiuksia vasemmalta puolelta. Pidä huoli, että lisäämäsi osiot ovat samankokoisia. Näin letti kasvaa tasaisesti. Oikea alakautta keskelle. Lisää hiuksia. Vasen alakautta keskelle. Lisää hiuksia vasemmalta puolelta. Tuo oikea osio alakautta keskelle ja lisää hiuksia oikealta puolelta. Halutessasi voit levittää lettiä vetämällä osioiden ulkoreunaa hieman kauemmaksi letin keskikohdasta. Jatka letittämistä näin, kunnes letti on haluamasi mittainen. Tältä näyttää valmis hollantilainen letti. Seuraavaksi teen vesiputousletin, johon tarvitsen kolme samankokoista osiota.
Tuo näistä osioista oikeanpuolimmaisin yli ja sen jälkeen ali. Jätä tämä osio sen jälkeen sivuun. Tuo oikeanpuoleinen yli. Sen jälkeen lisää hiuksia. Tuo tämä osio taas yli ja ali. Jätä sen jälkeen osio sivuun. Tuo taas oikeanpuoleinen osio yli, lettiä kiertämällä. Lisää hiuksia. Tuo lisätty osio yli ja ali. Jätä osio sivuun. Kierrä. Ota taas uusi osio. Tuo uusi osio yli ja ali. Kahden muun osion. Jätä osio sivuun ja kierrä. Ota uusi osio. Tuo se yli ja ali. Jätä osio sivuun ja kierrä lettiä. Lisää taas uusi hiusosio. Tuo se yli. Vie sen jälkeen ali. Jätä sivuun ja kierrä kahta jäljelle jäävää osiota. Jatka letittämistä näin, kunnes letti on haluamasi mittainen. Tältä näyttää kierrätty vesiputousletti. Seuraavaksi näytän, kuinka saat tehtyä neliosaisen letin. Ota taas osio hiuksia ja jaa tämä osio neljään osaan siten, että sinulla on kolme suurempaa osiota, jotka ovat keskenään yhtä suuria, ja yksi hieman pienempi. Pienempi osio näistä on tämä. Aloita letittäminen vasemmalta puolelta tuomalla uloin osio yli ja sen jälkeen ali. Näin saat pidettyä kaikkia osioita toisista erillään. Mutta kuten aiemminkin mainitsin, tärkeintä on, että pitelet sitä osiota, jota viimeksi liikutit. Tuo seuraavaksi oikeanpuolimmaisin osio ali. Ja sen jälkeen yli. Tässä näet taas, kuinka pitelen osioita. Sen jälkeen tuo vasen osio yli. Ja liikuta sen jälkeen vasen osio keskimmäisen ali. Tuo oikea osio ali. Ja sitten yli. Liikuta seuraavaksi vasen osio yli ja sitten keskimmäisen ali. Tuo sitten oikeanpuoleinen osio ali ja yli. Liikuta seuraavaksi vasen osio yli ja keskimmäisen ali. Näppärin keino neliosaisen letin kasassa pitämiseen on työntää keskisormi aina kahden keskimmäisen osion välistä. Eli lähtötilanteessa ote näyttää suunnilleen tältä.
tuo oikea ali ja yli. Tällöin laitat oikean keskisormen keskelle. Tuot vasemman yli ja ali. Ja keskisormi on taas keskellä. Ali ja yli. Oikea keskisormi keskelle. Voit halutessasi levittää myös tätä lettiä. Ja tältä näyttää valmis neliosainen letti. Viimeisenä lettinä näytän, kuinka saat tehtyä viisiosaisen letin. Ota tätä varten osio hiuksia ja jaa sitten tämä osio 5 yhtä suureen osaan. Aloita letittäminen tuomalla vasemmanpuoleinen osio yli ja sitten keskimmäisen ali. Tämän jälkeen otan 2 vasemmanpuoleista osiota vasempaan käteeni nyrkkiin. Sitten siirrän oikeanpuoleisimman osion yli ja ali, minkä jälkeen otan taas 2 oikeanpuolimmaista osiota oikeaan nyrkkiin. Tässä näet taas, kuinka pitelen osioita. Tällä tekniikalla voit rannetta kiertämällä liikuttaa osioita helposti puolelta toiselle. Tuo vasemmanpuoleisin osio yli ja vie sama osio sen jälkeen keskimmäisen ali. Ota tämän jälkeen 2 vasemmanpuoleista nyrkkiin. Tuo oikeanpuolimmainen yli. Ja sen jälkeen keskimmäisen ali. Tuo seuraavaksi vasemmanpuoleisin osio yli. Ja ali. Liikuta tämän jälkeen oikeanpuoleisin yli. Ja ali. Sitten taas vasemmanpuoleisin yli. Ja ali. Oikeanpuoleisin yli. Ja ali. Tätä kuten muitakin lettejä voit halutessasi levittää ulkoreunoista, jolloin lettiin saa hieman lisää kokoa. Jatka letittämistä sen jälkeen, kunnes letti on haluamasi mittainen. Ja tältä näyttää valmis 5-osainen letti. Kiitos, että katsoit tämän videon.